Ville. Mitä? Onko se petturi? En. Tähtääks mua sniperilla? Toi on just jotain, mitä petturi sanois. Tähtäät mua nyt sniperilla, josta he... Teemu, tää meidän ei. Suhde ei toimi tällä tavalla. Hyssarade ei saa tietää. Näidin tota, tulikranaatin sit vessaan. Mä uskon sua, Ville. Mä uskon sua tänään. Mitä tapahtui? Tipahdin ja silleen. Ai. Kannattiko?